Mennään katsomaan Eska-polkuja tonne. Katso, jos se löytyis vaikka jotain Eska-pöydää vähän sutimassa. Eikö täällä perheen pienemmillä? Tänne tulemassa vaan tänne Eska-koulun tekniikkapuolella keksit ja limpparit. Eikä nyt otetaan mottisi. Täältä näin vedetään vaan. Tää parit ruumit tosta vielä. Ja näin tää tulikin tässä ja ei tos mennyt kuin parikymmentä minuuttia ja pari kali. Ei mikään kali kun hermot tohon vaan. Ja mä otin täältä sitä normaalista nelipuolikkaasta pystysylintelisestä kolmetahtisesta. Ihan helppo, että tää käykin pyörittää tosta vaan niin. Toimii ihan hyvin vielä ja Tässähän normaali peräöljyt. Hyvät talvikäyttöön ei jäädy. Syövyttävää. Ei kannata laittaa mihinkään muovilaatikkoihin. Sitten mennään tähän vähän niinku katukäyttöisempää saksalaisvalmisteista vihreätä öljyä. Mä oon yrittänyt nyt käyttää tätä niinku pöydänlaakereissa. No jos tää vyrtti ja tällaista jarrulevyöljyä ei nitise sitten ollenkaan. Ei lukkinut jarrukkaan ollenkaan sitten. Monikäyttöistä, mutta sitten ihan niinku me ammattilaiset käytetään tätä Nesteen 2T Super Racingia. 2T tarkoittaa niinku 2000 eikä 2000 Super Racingia. Tää on vitu kehittynyttä. Insinöörit on jystänyt päivästä toiseen saatana tätä keitellessä ja nyt on tullut lopputulos 2000 Neste Super Oil. Helvetin hyvää. Ei kannata laittaa normaaleihin kaaroihin. Saattaa poksahtaa kiertokangen kattolaakerit. Mototretsin Power synteettinen 5V40 eli jos lähtee siitä, että on ihan vitun syntistä 4T 4000 4 litran punikassa, joka on 1,057 gallonaa. Hieno harmaa purkki, yksi kahva. Tätä voi räppäillä kotona vaikka tai missä ja öljy on hienon tästä vihreetä. Vihreät öljy tollasta tuoksuu ihan kyrvälle. Ja maistuu ihan mansikalle. 2 tahti pörisiä, ettei kannata käyttää tätä vähän notkeeta niilleen. Mutta jos mennään tähän asiaan nyt. Mikä sehän lenteli? Tässä kato. Joo, tänään esitellään kisapessoja. VP M801. Jos yhtään tuntuu, että pelissä saa potkua vähäkään liikaa, niin en suosittele laittaa takkiin meinaa. Se on meinaan pelit käsistä saman tien. Meinaan tosi syttyvää. Ei kannata leikkiä tulella meinaa. Nitrometaani. Muistan yhden kerrankin, kun Jaskan kake vetos köllin tossa. Kun mä avasin tän putikan, niin vittu hurjalassa asti leimahti vettä. Oltiin Kuriskankala jokkiskisoja katsomassa. Haisee ku absintti, mutta yhtä tappavaa. Kielletty jossain kisossa, mutta vittu, aika sillä on välistä kukaan katso. Helvetin hyvä. Sininen metallipakkaus ei ehdota huomioon radalla. Parikolla siis. Ei tämä kukaan radallakaan. Voi käyttää trimmelistä formula-autoa. Enduro-autoa on nyt ihan likasten miesten hommaa. Lauta kärpäne! Semmoista ihan jotka ei rossia uskalla harrastaa, niin ihan ottaa pappojen hommaa vittu ihan naurettavaa. Jotain persepenkissä vittu monta tuntia metikössä. Sit tullaan leveleen vittu kun on löysää iskaria saatana. Kai nyt kun ajetaan vittu 20 minuuttia persepenkissä putkeen.
Kävin tuolla Aholan ammattilaisten liikkeessä tänään ja tuli tämmönen ostettua sieltä. Tää on ihan hieno vempele, mutta mä en nyt tiedä mitä täällä tehdään. Sitten tuli jotain laittaa piiskoja siinä mukana. Tää voi survoa tänne sisällä. Tällainen. Sitten joku Anderssoni pumppaa tällainen näin ja lähtee lonkerot imeytyy. Tän kaa voi mennä vaikka paanikin ja täyttää tai imeskellä sit kotona. Sitten voi modata myös niin näinkin ja vähän kauempaa imosta. Öljyjä tällä käskettiin nimeä, mutta en mä ole tän öljyjä. Tää meni tukkoon. Kato! Niin kuin kesän paska maistui aamuin suussa, silloin alkoi aate itää umpiluussa. Mistä mä saan soittaa, kun valikoimista näkee biisiä? We interrupt this radio program with a band. That's fantastic. Baby, can you listen to me?